niin, ruoka on nyt valmista. Okei. Mitä meillä on jälkiruokana? Jälkiruoksi on jäätelöä ja nytten on piirakkaa. Voi, kyllä teilläkin on kissat ruokaa. Tässä. Miau. Maistuuko? Kummalta sä niinku kysyit? Teiltä. Joo. Hyvää yötä, Mia. Hyvää yötä, äiti. Aamulla. Mä en jaksa nousta. Enni aamutallilla. Oi, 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 nyt tallille! Matka käy iloisesti! Ei tuu havereita! Tai sitten tulee. Tuli pieni haveri! Mutta näin siitä selvittiin! Hei, miksi mä menen tänne väärä suuntaan? No niin, ja nytten tallille. No niin, ja sitten pitää pistää hepat valmiiksi. Mitkäs mun pitikään pistää? Varmaan Ruusu, Blossom, Silver ja Max. Sitten vaan laittamaan. La la la, la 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 la. Au! Miksi täällä on näin vähän heppoja? No jaa. Sitten haetaan Rutendal. No niin. Olisiko hän pitänyt hakea varusteet ensin? Mene pois. Mulla taitaa olla pieni probleemaus. Mä en voi liikkua. Ensimmäinen. No niin. Käsi jäi väliin. Sitten kiristys. Voila! Valmista tuli! No niin, valmista tuli. Eli siis ne oli estetunti. Pitää mennä pistään esteet. No niin. Ensimmäinen. Toinen. Se varmaan riittää näin alkuun. Menes nyt. Ei. No niin. Seuraavat. No niin. No niin, valmista tuli. La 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 la. Mä hyvä tallintyöntekijä on. Au. No niin. No niin. Oonpas mä hyvä esteiden rakentaja. Ja sitten hepat. Täällä on kaikki. Hei hetkinen, ruokinko mä nää hevoset? Varmaan. Kyllä mä sen muistin. Mä oon hyvä työntekijä. Ai, täällä on hepat jo valmiina. No niin, sieltä tulettekin. No niin, eli kuten näettekin, meillä on estetunti. No niin. Ja sitten hyppyjä. No niin, Emma ensin. Ei mennyt ihan nappiin. Max ei jaksa mitään. Voi voi, se on ehkä nukkunut huonosti. Seuraavaksi Ruusunen. Tämä nimi on Ruusu. Aivan sama, nyt hyppyä. Menipä huonosti. Estekin kokonaan kaatui. En mä voi sille mitään, jos Ruusu ei tottele. Ruokkiks sä edes hevosia? Joo. Seuraavaksi Blossom. Aika hyvä. Ja sitten Susanna.
Buu, huonoa. Sä et ruokkinut hevosia, et varppina. Hölynpölyä.